Tekstillä kuvien luontitekoälyllä on jotain, mitä olemme nähneet jo aikoja, mutta tiesitkö, että voit luoda 3D-malleja? 3D-mallin luominen itse asiassa ei vaadi sen enempää, annat vaan kuvauksen ja odottelet hetken, ja sitten tekoäly tekee sinulle 3D-mallin, jonka voit sitten sijoittaa vaikka PowerPointiin tai johonkin muuhun sovellukseen, mikä 3D-malleja pyörittää, jos 3D-mallinnusta vaikkapa haluaa tehdä. Lähdetään katsomaan, miten omat mallit voi luoda ihan puhtaasti tekstistä. Aloita suuntamalla osoitteeseen lumalabs.ai kautta genie. Täältä voit komentaa Create on Discord aloittaaksesi. Tämä avaa kutsun, mikä täytyy hyväksyä, ja kutsun hyväksyttyä sinut viedään Discord-palvelimelle. Huomioita, jos et ole luonut vielä Discord-tunnusta, semmoinen täytyy rekisteröidä tässä välissä. Kun sitten Discord-palvelin avautuu, etsit täältä joku näistä Genie-kanavista. Esimerkiksi itse olen valinnut Genie 2. Täällä napsauta lähetä viestikenttää ja kirjoita sinne komento kautta Genie. Sen jälkeen välilyönti ja sitten kuvailen, minkälaisen 3D-mallin haluat tehdä. Esimerkiksi laitan tänne seuraavan. Paina sen Enter ja lähetän viesti. Tässä kestää vain pieni aika, kun siitä luodaan tuommoinen esikatselumalli, jota sitten pääset tarkastelemaan, ja voit sen jälkeen pyytää tarkempaa mallia. Esimerkiksi pyysin tässä tulista miekkaa, ja sainkin tällaiset neljä mallia, jotka tulivat tähän pyörimään. Voin tämän jälkeen valita täältä, minkä haluaisin niistä itselleni ottaa, valitsemalla Refine, minkä tahansa näistä kohdalta. Huomatkaa, että nämä tietysti lasketaan, että tämä on ykkönen, tämä kakkonen, tämä kolmonen ja tämä nelonen. Esimerkiksi näistä numero kolme näyttää mielestäni hauskimmilta, mutta toisaalta kakkosen tuo terä on kivempi, joten päätän valita sen ja komennan Refine 2. Tuossa Refineissa voi mennä pitkä aika. Tämä esimerkiksi video ei tässä kohtaa ollut nopeutettu, eli tämä esikatselu saatiin siinä ajassa, mikä siinä oikeastikin tämän videon aikana meni. Mutta tähän Refineiin tulee menemään pidempi aika. Näitä pienempiä malleja voi jo tässä tarkastella. Jos komennat tästä View kautta Download, <coughs> avautuvat mallit erilliseen nettisivuun, missä voit valita haluamasi ja tarkastella sitä. Huomioi, että tämä on vielä tämmöinen raakaveros, eikä vielä erityisen laadukas. Tässäkin tosin pystyt jo kääntelemään mallia ottamalla hiirellä tästä kiinni ja pyörittelemällä tai vierittelemällä hiiren pyöritysruulalla, johon pääset zoomaamaan lähemmäs. Mutta niin kuin näkyy, laatu ei vielä ole huippua. Ylhäältä voit valita materiaalin sille. Täällä on muutamia valmiita materiaaleja. Täällä on myös custom, josta voit hienosäätää kuinka metallinen ja kuinka taas karkea tästä mallista otetaan. Sekä voit haluta se syöttää tänne väri. Mikäli tämä tuntuu, että haluat sen ladata itsellesi, löydät alanurkasta latausnapin, millä GLB-malli voidaan ladata. Palataan Discordiin. Emme jää nyt odottelemaan tämän valmistumista, mutta palaan hieman ylöspäin, missä minulla on aikaisemmin tekemäni malli, mikä on nyt valmistunut. Pyysin tällaista robottia, ja pyysin siitä refinea, kuten nyt Miekankin kohdalta. Näen tässä, miltä se näyttää, ja voin tästä napsauttaa View Download, jolloin minulle avautuu tämä nimenomainen malli ladattavaksi. Ja voin tätäkin totta kai selaimessa käännellä ja väännellä, ja sitten zoomata lähemmäs ja tutkailla. Ja totta kai tähänkin voidaan valita materiaali. Itse esimerkiksi olen tykästynyt näihin metallimateriaaleihin. Sen jälkeen komennan täältä alhaalta lataa ja sen 3 d malli ladataan minulle. Mitäs näillä 3D-malleilla sitten voisi tehdä? Tämä voidaan tietysti viedä mihin tahansa sovellukseen, missä 3D-malleja voidaan käsitellä, mutta otetaan yksi tämmöinen käytännön esimerkki myös. Tässä nimittäin olen PowerPointissa, ja PowerPoint itse asiassa tukee näitä 3D-malleja. Voin komentaa PowerPointista Insert, ja sen jälkeen 3D-mallit, 3 d moduluskohdasta valitsen pienen nuolen, jotta voin valita omalta laitteelta tulevat mallit, enkä tuolta stokkimalleja. Tämän jälkeen etsin tuon 3 d malli minkä juuri latasin, ja komennan, että se lisätään tänne. Tämän jälkeen robotti lisätään tänne, ja koska tämä on 3D-malli, voin ottaa sen päällä olevasta kääntökahvasta kiinni, ja käännellä ja sijoitella sen tässä diassa, miten haluan. Ei se vaikeampaa. Tämän jälkeen, jos haluan myös, voin animoida sen. Jos suuntaan Animations-välilehdelle, jos tämä malli on valittuna, animaatioista löytyy kaikista tiettyjä tähän robottiin liittyviä animaatioita. Tässä esimerkiksi olen nyt Macin PowerPointissa, joten animaatiot on jaettu erilliseen kenttiin, mutta kaikista niistä löytyy erilaisia nimenomaan kolmiulotteista tätä hahmoa kääntäviä malleja. Ne näkyvät hieman erinäköisesti Windowsin puolella, mutta samat komennot sieltäkin löytyvät. Eli pystyt animoida tätä kolmiulotteista hahmoa halutessasi. Tätä löytyy joukko erilaisia tapoja, miten voit laittaa sen animoiduksi. Mutta niin kuin näissä näemme, sitä oikeasti käännetään kolmiulotteisten akseliensa ympärille. Mutta tässä yksi esimerkki, mihin näitä 3D-malleja voidaan käyttää. Sovellus toimii tällä hetkellä Discordissa ja on täysin ilmainen käyttää, joten nyt sitä kannattaa lähteä testailemaan ja kokeilemaan, saisitko jotain mielenkiintoista siitä irti. Jos ei muuta, tämä on ainakin hauska sovellus, millä lisätä erilaisia kolmiulotteisia materiaaleja omiin esityksiin ja kaikkeen muuhun, missä sellaisia nyt tarvitsetkaan. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä ja opit jotain uutta tekoälystä. Mikäli opit, muista käydä tilaamassa kanavani. Täältä nimittäin oppii sitä tekoälyasiaa joka ikinen päivä plus muita digitaitoja. Kannattaa myös tykätä tästä videosta. Kaikki tykkäykset auttavat kanavani kasvamaan ja olen niistä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, kiitoksia tämän videon katselusta. Voi kiittää ja kuittaa.